No niin. Nyt minä lähden veneen siirtelemään sinne järven puolelle ja siinä mulla on nyt vetovapaalle paikka. Siinä on vetovapaalle paikka ja pitää vielä ostaa semmonen joku vetotille, mutta tuokki pysyy tuossa ihan hyvin kiinni, että aijaa asiassa. Nyt on vetovapaa, se on haaki. Ensimmäinen kala vetämällä. Tää haaki, tai mikä lie. On se haaki. Vetämällä tuli. Vähän ennen tuohon, ennen kuin tultiin tähän järvelle, niin hyvin on kiinni. Semmonen kiloinen pötkylä. Kilo. Semmonen. Tuohon otti oranssi tuo. Elikkä tuommoinen oranssi ja oranssikeltainen. Maximus Predator. Tämä uusimen nimi. Kyllä.